Näkyykö edes mitään? Näkyy. Okei. Okay. Ja nyt on Toijalan keskusta. Sä katsotaan nopea kuva. Meni minun sitten. Mut sit äsken näkyy, että kello on 4:09 tuossa näkyy. Tosiaan vielä näkyy. 7:04, jos näit. Ja passi. Yllihittämistä. Okei, täällä on niin pimeät, ettei näkynyt mitään yllihittää. Mutta siis tää on niinku Toijalan keskusta kello 4:08. Huomaatko sä, että toi Metsolansalin kato, toinen tehdään erittäin, kato, -2, -1. Noin kato. Kato, tää on we found yksi etsiä löytää. Siellä on pikkala. Kyllä on pikku parvi. Hoi, niin. Onko siitä? Siitä. Vois olla paska. Adam. Adam. Miltä instrumentaaleja tää hippauspaikka on tullut tähän? Käynyt viikkoa uudelleen täällä. Hei. Mulla on pikkainen parastikka. Kato, yksi tätä rintaa vähän. Ja siellä oli Liettua India Kristallissa kaupungilla. Tämä on ihan hieno toi. Ota kuonossa. Katu. Mä otin. Täällä on niin hyvät nääkin. No. Nodea. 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 No. No money. No money. Tää on tää Toijalan mitään riikkavapaa. Kuinka kauan Toijalasta olisikin ostanut jotain? Kato iPhone. Katsotaan muuten just sillä iPhonein nää normit. Ensimmäisenä on asetukset, sitten on kello ja sitten on videot ja... Mä oon oikeesti niinku... Miks se meni? On tuolla noin terapeuttissa. Ui! Mä keräilen kelloa, siinä olisi hieno Kello. kello. Vai mopokello? Oli kesämopo. Se on hika. Oluttölkki. Sulla. Voi video. Toi on noin. Vaan sun tölkkiä kaksi. Kato, jonnekin porukka. Kaikki menee varmaan ainakin pidemmän. Kaksi. Tässä positiivisesti minä heti mun auto meni. Sai kuvattaa tölkki todella tarkasti. Katso mitä sille käy. Juuri no. Siinäkin on hieno kello. Tämä kultakello. No kun musta tulee. Tässä ei tarvitse edes hätäällä tän autotien liikkumisessa. Ei niin. Ainut auto siellä on Toijalan keskusta vetänyt. Tietenkin parkkeeraa tuohon. Tauolla siinä ja se käydään tuon